Ei mitään hajua, onko mä tarkkana. Sen näkee jälkikäteen. Mä oon tosiaan Ella Vuokila, mä oon yksi tämän vuoden journalistilinjan opiskelijoista ja ajattelin kertoa teille vähän meidän journalistisesta vuodesta. Oon siis tosiaan työskennellyt näiden ihanuuksien kanssa koko tämän vuoden. Pakko sanoa näin alkuun, että tosiaan ne ensimmäiset pari viikkoa, kun tänne tuli, olin muuten ensimmäinen meidän luokalta, joka oli paikalla, niin ekat pari viikkoa oli vähän semmoista säheltämistä ja oli vähän silleen, että mihin sitä on tullut, mutta sitten päästiin ihan tosi toimiin ja mitäs meidän syksyyn nyt sitten kuulukaan, niin päästiin harjoittelemaan selostamista ja halukkaat pääsivät selostamaan ihan noita naisten futsal-liiga-otteluita suorana ruutuplussaan. Ja se oli kyllä hauskaa ja tässä itse asiassa kuva Maijasta ja Elinasta, kun ne on selostamassa siellä ihan paikan päällä. Ja sittenhän meillä kävi syksyn aikana tosi paljon vieraita. Yleltä tosiaan tuli käväseen syksyllä Ari Velling täällä ja sen kanssa me harjoiteltiin TV- ja radiohaastatteluja sekä monikameratuotantoa. Mulla saattaa olla joitain kuvia niiltä viikoilta, voisikohan se ollut 1,5 viikkoa, mitä se täällä oli, laitan tähän. Ja sittenhän meillä kävi vieraana tosiaan myös Kirsi Matson-Mäkelä ja sen kanssa me tehtiin ihan suoria radiolähetyksiä tonne meidän koulun omaan nettiradioon Radiopalaan. Tai siihen se oikeastaan huipentu. Ennen niitä suoria, niin me tehtiin siis sähkeitä ja radioinserttejä niihin suoriin. Ja oli oikein kiva, ihana Kirsi. Ja oli kyllä kiva, kun hän kävi. Siltä viikolta mulla ei taida olla hirveästi mitään materiaalia, mutta täällä radiostudiossa istun tälläkin hetkellä ja täällä on näitä kaiken maailman härpäkkeitä. Ja täällä me journalistit vietetään muutenkin aika paljon aikaa. Sitten totta kai meillä syksyyn mahtui myös sitä journalistista kirjoittamista, mitä harjoiteltiin meidän koulun ton oman verkkojulkaisun Voijomaan tänään parissa sekä myös ihanan Väinön kanssa. Siis me ollaan koko vuonna siis kirjoiteltu ihan hulluna siis reportaaseja, mielipidekirjoituksia, uutisia, henkilöjuttuja, mutta sitten kaikki oikeastaan niinku huipentui tähän Väinöön. Ja vaikka olen itse ollut tekemässä tätä, niin pakko sanoa, että tästä tuli upea. Ja musta tuntui, että porukka oli ihan niinku hyvällä mielellä tekemässä tätä, kun sai tehdä vähän niinku sitä, mitä itse halusi ja semmoisia juttuja. Mutta siis tyytyväinen olen lopputulokseen. Syksyllä oli kans noi, voisiko halua lokakuussa, noi Lost in Music kaupunkifestarit. Niin mehän päästiin sitten kirjoittelemaan noita keikka-arvioita Lost in Musicin esiintyjistä yhteen Suomen suurimpaan musiikkilehteen Soundiin. Sieltä voi käydä lukemassa niitä. Ja sehän oli sitten mukava, kun siinä pääsi samalla sitten itsekin vähän festaroimaan. Ja tytöistä onkin kuva sieltä festareilta tähän laitan. Ja sitten vielä ennen joulua aloiteltiin tämän koulun entisen rehtorin kanssa meidän kevään vähän semmoista isompaa projektia. Ja tästä mulla saattaa olla jotain pientä videota, että mitä se nyt piti sisällään ehkä, niin laitan tähän. Eli tosiaan siis harjoiteltiin suorien niin kuin TV-inserttien tekoa ja tässä Pasi vielä briefaa tosiaan tyttöjä suoraa juontoa varten. Ja sitten tuli joulu ja joulun jälkeen palattiin tosiaan tämän meidän isomman prokkiksen pariin, eli tosiaan meillä alkoi 3 viikkoa kestävä TV-uutiskurssi. Ja siis voin sanoa omalta osaltani, että on ollut kyllä ehkä parhaat 3 viikkoa Voitsilla, ne 3 viikkoa. Että tosiaan tämän 3 viikon aikana me yhdessä just noiden ETV-linjalaisten kanssa tuotettiin siis TV-uutiset ja 2 keskusteluohjelmaa, jotka kuvattiin sitten Mediapoliksella media-alan opiskelijoiden toimesta siis suorana siellä niiden tiloissa Ylen vanhalla studiolla. Mä pääsin itse siis tuottamaan toista näistä keskusteluohjelmista. Meidän keskusteluohjelman aiheena oli siis sukupuoli-identiteetti työnhaussa. Ja mä voin laittaa tähän kuvia, kun mä olin siis samassa tiimissä niin sanotusti meistä journalisteista niin Vennin ja Sallin kanssa. Ja sit tosiaan oli myös tää toinen keskusteluohjelma, jonka aiheena oli niinku koulukiusaaminen tämmöisestä niinku juridisesta niinku lain niinku
näkökulmasta, niin sieltäkin on jotain kuvia, kun ihanat Elina ja Veera oli siellä juontajina. Ja tosiaan vieraita tuli heidän siihen keskusteluohjelmaan ihan Helsingistä ja jopa Oulusta asti. Sitten meillä oli keväällä näiden 3 viikon jälkeen, niin siis jossain vaiheessa, en nyt muista tarkalleen, mutta siis tämän, pakko vielä näyttää tätä, Väinön julkkarit, ja niistäkin julkkareista on ehkä ainakin meistä journalisteista kuvat, miinus Aaro, jotka sitä oli tekemässä. Ja joo, se oli hieno hetki nähdä ihan konkreettisena toi lehti, että minkälainen se tuli. No sitten tuli semmoinen hetki, kun me journalistit saatiin valita, että tehdäänkö me podcasteja vai mennäänkö me opettelemaan järkkärillä kuvaamista tonne pikkustudiolle, valokuvausstudioon. Niin itsehän olin sitten hankkinut juuri tammikuussa järkkärin, jolla kuvaan tälläkin hetkellä, niin päätin sitten osallistua siihen, mutta aika lailla puoliksi meni meidän porukka, että puolet meni tekemään podcasteja ja puolet tuli sitten kuvaamaan, niin itse voin tästä meidän kuvailuviikosta vähän jotain sanoa. Ensinnäkin tässä vähän videota. Mutta että nyt ainakin omalta osaltani voin sanoa sen, että osaan siis ihan yksin pystyttää tämmöisen valokuvausstudion ja oon oppinut käyttämään järkkäriä ja siis voin laittaa itse asiassa tähän pari kuvaakin, mitä otin sillä viikolla ihanasta sallistani tähän molemmin puolin vaikka. Sitten meillä on ollut tässä keväällä niin yhteistyötä tamperelaisen kanssa. Päästiin jatkamaan tätä tärkeää tamperelainen sarjaa, mitä on tamperelaiseen tehty nyt useamman vuoden ajan. Ja tälläkin hetkellä meillä on yhteistyö menossa Lännen Median kanssa. Ja No niin siis. Keväthän huipentui siihen, että me tehtiin kilpailutyöt tonne radiofestareille ja lähdettiin sitten 5 hengen porukalla ihan käymäänkin siellä Oulussa radiofestareilla ja oli aivan huippureissu, siis voin laittaa tähän nyt vähän videoa ja kuvia, että minkälainen reissu meillä oli. Oulu City! Kaikin puolin kyllä ihana reissu ja ihana 5 hengen porukka. Harmi, kun ei ihan kaikki lähtenyt tai päässyt mukaan. Mutta joka tapauksessa oli kyllä unohtumaton reissu. 3 päivää kesti ja sieltä nyt ei kauheasti palkintoja tullut, niin leukapystyssä kuitenkin poistuttiin ja kokemusta rikkaampana. Ja nyt tässä loppukevät tosiaan. Tuolla tälläkin hetkellä mun viereisessä huoneessa nuo opiskelee tuohon Tampereen yliopiston pääsykokeeseen. Ja sit sai, jos ei tuohon osallistu, niin mennä harkkaan, mutta mä en osallistunut sitten kumpaakaan. Vaan aion tuossa toukokuussa tehdä sitten kaverin kanssa podcastia ja hyödyntää tätä koulun kalustoa vielä, kun täällä kuukauden saa olla. Siis kuukausia tää on ohi, mä en oikeesti. Mutta siis onhan tämä vuosi ollut siis aivan huikea, että me ollaan tosi monipuolisesti päästy tekemään kaikkea ja onhan tämä ollut muutakin kuin opiskelua, että ollaan käyty muun muassa tavernassa porukalla pelaamassa lautapelejä ja on ollut muutenkin illaistujaisia, mutta siis oikeasti kiitos koko porukalle ja kiitos meidän ihanalle opettajallemme Tiina Kuvaajalle ja kiitos erityisesti Aarolle, koska ilman Aaroa tästä vuodesta tuskin olisi tullut mitään, koska niin, Aaro on kantanut vastuuta hyvin monestakin osa-alueesta. Mutta siis oikeasti kiitos kaikki, kiitos Voitsi, Pohjanmaan koulutuskeskus on ollut antoisa vuosi. Näkemiin. Mä unohdin ihan varmasti sanoa jotain, no ei voi mitään.